Oulangan taimen on siitä jännä veijari, että se kulkee tässä rajojen välillä ilman minkäännäköisiä passeja ja mitään muutakaan. Muodollisuudet on ehkä ihmisille vähän kovemmat kuin kaloille, mutta millaisiin asioihin, millaisen reitin se kala tässä elämänsä polun varrella kulkee, kun Oulangan taimenesta puhutaan? Joo, taimenet lisääntyy täällä Suomen puolen joissa, kutevat syksyllä. Mäti hautoutuu tuossa Ransiassa jo kevääseen saakka, jolloin ne kuoriutuu tuossa toukokuulla, jopa aikaisemminkin, riippuen tietysti vähän talvesta. Oleskelevat vasta kuoriutuneena poikasena tuolla soran sisässä, kun niiden ruskuaspussi loppuu, ne nousevat sieltä ylös ja aloittavat normaalin taimenen elämänsä niin sanotusti. Viihtyvät 2-3-4 vuotta tässä joessa, jonka jälkeen ne lähtevät vaellukselle tuonne Venäjän puolen suurjärville, pääasiassa Pääjärvelle, jossa ne taas on suurin piirtein saman jakson 2-5 vuotta ja sen jälkeen ne ovat sukukypsiä ja lähtevät vaellukselle tänne takaisin kotijokeensa. Ja ainakin tämän vesistöalueen taimenilla on hyvin tyypillistä se, että ne tulevat tarkasti omaan synnyinjokeensa, että näitä harhailijoita naapurijokeen on hyvin vähän. Ja siitäpä se elinkierto sitten pyörii. Ja joskus 40-luvulla metsästys- ja kalastusleisessä oli paikallinen hyvin sanonut asian, että taimen ramppaa samoja polkuja koko ikänsä. Onko se tyhmä vai viisas se kala? Mutta kyllä se varmasti viisas on, koska se löytää oman paikkansa tässä vesistössä. Mutta nyt on tämä uusi projekti vireillä ja kerro vähän siitä, että mitä tässä yhteishankkeessa Venäjän puolen kanssa nyt on tarkoitus tehdä? Joo, nyt tänä vuonna 2013 ja sitten vielä ensi vuonna meillä on nyt hankerahoitus olemassa tämän Oulangan taimenen tilan selvittämiseksi. Ihan tämän biologisen tiedon osalta, mikä on tämä kannan koko, kuinka se voi. Ja samoin näiden vaellusten aikatauluista ja muista. Ja siihen me käytetään näitä modernia tekniikoita, radiolähettimien avulla seurataan kalojen liikkeitä. Ja sitten toisena osiona on kartoittaa tätä kalastuksen määrää täällä, saaliin määrää. Ja samalla myös sitten, että tämmöistä sosioekonomista taustaa täällä, että mikä merkitys ihmisille sinällänsä tällä taimenella on ja millainen taloudellinen merkitys sillä on. Niin esimerkiksi näillä matkailukalastusyrittäjille, jotka täällä opastavat ihmisiä kalastamaan. Ja sitten semmoisena yhtenä päätavoitteena on, että saataisiin tälle vesistöalueelle tämmöinen sekä suomalaisten että venäläisten yhteinen toimielin, joka vuosittain kokoontuisi sitten keskustelemaan, kuinka jatkossa aina seuraavina vuosina tätä taimenkantaa hyödynnetään ja missä ja kuinka paljon, jolloin saataisiin tällainen yhteinen näkemys siitä, mikä on se kestävä taso, jolla tätä kalastusta ja sitten kun tiedämme tämän taimenkannan koon, niin voitaisiin ylläpitää niin, että taimenkanta voi hyvin ja myös sitten ne, jotka täällä kulkee kalalla ja seurailee taimenia, niin heillekin on näitä elämyksiä tarjolla sitten. Tietyllä tapaa tässä, kun istutaan tämän taimenen solmukohdan, mistä taimeneen ei enää ylös nouse, niin tässä on hyvä paikka vähän romantisoida sitä Oulangan taimenta. Mikä olisi sulla semmoinen vähän ehkä semmoinen haavekuva, mikä sulla liittyy Oulangan taimeneen ja tulevaisuuteen siitä, että millainen sun mielestä, millaisena sä näkisit semmoisen ideaalin maailman ja tilanteen Oulangan taimeneen kannalta? No tietysti se, että taimenkanta voisi hyvin. Siinä olisi riittävästi yksilöitä näissä jokikohtaisissa populaatioissa kutemassa täällä joissa. Ja ei tarvittaisi ollenkaan istutuksia, että se voitaisiin ylläpitää ihan puhtaasti tällä luonnon kierrolla. Koska istutukset, toki ne auttavat monessa suhteessa, mutta niin kalanviljelyprosessi aina voi tehdä muutoksia kannan ominaisuuksiin. Ja tätä kautta niin ehkä se ei ole niin suotavaa kuin tällainen ihan perusteisiin pureutuva kalastuksen ohjaus ja sitä kautta saattaa kannan tila hyväksi. Ja kun se tällainen tilanne saavutetaan, niin silloin se taso me tiedetään ja sitten voidaan niin kuin järjestellä kalastusta sen mukaisesti, että ne, jotka tänne haluaa tulla, niin todennäköisesti pääsevät, mutta tietyin rajoituksin, onko ne sitten sitä, että on saaliskiintiöitä tai pyydä ja päästä kalastusta, että niitä ei oteta pois, mutta suotavaa tietysti on ja varmasti useampi joka taimenta haluaa kalastaa, että pääsisi kalalla ja sen mahdollisuuden säilyttäminen on kyllä ensiarvoisen tärkeää tietenkin, että elämyksiä me kaikki haluamme näillä joilla kokea.